kyllä vain kyllä. Olemme särkin ihmisiä. Ja me Tornissa, menossa Kaljalla, on joku taas ihan vitun korkea. Ei se mitään. Paskaa katon. Paskaa. Mennään Kaljalle johonkin. Mennään johonkin Kaljalle. Se sinne on sulla jo. 74 euroa, 240. Mitä? Paska, mä puhun tää kameralle. Tää on taas hieno näkymät. Jos, perkele. Tämmöset. Jatketaan eteenpäin, jos käydään jossakin laittaa Matti Ranneke. Pakko se varmaan käydä. En kuin enää en tunne mitään. Kyllä, kyllä, kyllä. Terve taas ja mä olen näsin tarvitsen lähdössä tänne laitteisiin päin. Että missä tuolla hissi? Tuolla hissi. Mä olen näsin tarvitsen ja meillä on täällä Pierlalla tähtikin mukana. En viitte kuvata sinua, jos et halua. Oho, siellä on rappusta. Mennäkö rappusia pitkin, saatana? Rappusia pitkin, saatana. Mutta katsotaan, onko se väitteestä, jos tulee kuvattua, niin näihin kuviin hän tunnii. Missä on Rusko? Tosi taas, Kara.